Yes, hello, hello, hello! Tervetuloa tähän season 3 jaksoon 2. Yes, mä tulin näin nopeasti takaisin, koska mä sain hoideltua ton ensimmäisen laatikon niinku ihan tosta vaan, saatana. Mä oon niin kova unboxaa ja vittu kaappailee noita VHS, että siinä ei kauaa mennyt. Joten nyt siis jakso 2 ja käydään ihan ensimmäisenä semmonen asia läpi. Luulitte, että mä menen näihin kasettiin. Ei vaan semmonen, että menkää sinne Videospacen ja tiesittekö, että siellä on se, jos te painatte sieltä ylhäältä, niin siinä on se lisänappi ja siellä on se videotosasto, niin sieltä löydätte myös kaikki nämä unboxerit. No ei ihan kaikkea, kun mä en ole kerännyt vielä kaikkea lisää, mutta lopulta löydätte kaikki unboxerit ja paljon muita hauskoja videoita Videospaceen liittyen ja kaikki muihinkin trailereita ja leffoja ja mitä tahansa, siellä niitä löytyy. Mutta joo, hei, käydään tässä mail callia läpi. Ja tää melkein oli tää ensimmäinen, Tää melkein oli kyllä niinku supersäkki matskua, mutta siis kyseessähän on Europa Visionin häviäjät. Päätin sitten, että en pistä supersäkkiin, koska tässä on tätä mail callia muutakin aika hyvää sitten. Että mä otan supersäkkiin sitten näistä laatikoista jotain sitten. En tiedä vielä mitä, mutta kuitenkin Jack Starretin ohjaama elokuva häviäjät ja pääosissa William Falconetti Smith. Ja kyseessähän on kyllä todella erinomainen filmi. Tää on tämmönen prätkäjengi, tämmönen vähän sovellettu versio. Eli Yhdysvaltain armeija lähettää parhaat miehensä Vietnamin rintamalle, eli tämän häviäjät moottoripyöräjengin. Kyllä, siitä seuraa paljon ammuskelua ja verenvuodatusta sitten. Tää taisi olla semmosia näitä kokonaan kiellettyjä kasetteja sitten tämä Losers. Vai oliko se silloin, että se oli elokuvissa kielletty, mutta kuitenkin kovaa kamaa, hidastettuja verisiä ampumisia ja kovaa prätkäjengi menoa Vietnamissa. Hieno konsepti. Eteenpäin. Oi. Poliisipiiri 5, saatana. Voi vittu. Vauhtia. Takuulla. Elokuvassa on räjähdysmäistä toimintaa ja vauhtia. Ihan tulee mieleen Alistair McLeanin takaa jo vakkaresi. PS Miskind NY Times. No niin, siinä kuulitte. Vauhtia. Kyllä, eikö siis takuulla. Eli siis kyseessähän on italialainen filmi Squadra 5, niin kuin tällä jotain, niin kuin se oli hirveän pitkä italiankielinen nimi. Tää oli IMDb:ssä, tässä ei ollut englanninkielistä nimeä IMDb:stä löytynyt, että tää on joku Squadra 5 jotain. Mutta se ei ole nyt oleellista, vaan se on oleellista. Tässä on hieno Magna-videon kasetti. Tämä Poliisipiiri 5 ei ole todellakaan mikään niinku semmoinen kasetti, mikä tulee aina vastaan, että, niinku, että hyvä ostos kyllä. Ei ollut halpa, mutta en ole kyllä ennen missään nähnyt. Mahtavaa, täytyy sitten joskus ottaa tämmönen oikein krimi-ilta. Ja ui saatana, Lee Van Cleef, vittu pääpiru, näettekö te? Joo, kyllä, Suomen 3M. Perkelee, hieno kasetti, saatan. Tämähän on sama elokuva kuin Kapteeni Apassi, minkä on Magnum-video julkaissut. Mutta tämä on kyllä niin kuin huikeasti harvinaisempi kasetti, kyllä tämä Suomen 3M. Tietysti siinä joku voi kysyä, että onko mitään järkeä niin ostella sellaisia harvinaisia kasetteja, mistä sulla on se vähän se yleisempi versio. Mutta mä kyllä sanoisin niille, jotka kysyy, että kyllä, siinä on, koska motherfucker, nää on hienoja, niinku, siis nää on hyvän näköisiä. Joo. Täysverinen Apache, Lee Van Cleef, nimitetään tutkimaan erään intiaanipäällikön raakaa murhaa. Kaunis seikkeleteri ja häikelemätön onnen onkio ovat myös mukana tässä jännittävässä lännen filmissä. Uhuhuhjuijui. Ja sitten, oi saatana, taas mennään Italiaan perkeleen niin, että pasta haisee. Huomasitte, että sanoin pasta. Kuoleman metsästä ja vuodelta 77 pääosassa Al Cleaver. Ai saakeli, tätä mä oon etsinyt. Videotime-versio, mutta oikeastaan mä oon etsinyt paljon enemmän sitä Videotimen kasettia, missä on sitten hienot piirretyt kannet. Mulla ei sitä oo, mä joskus vielä saan, ja sit mä sanon, että ui. Mutta on nääkin kyllä paljon, nää on siis oikeesti paljon hienommat kuin mitä siinä on, mutta ne on niin vitun surkeen näköiset, niin ne pitää olla hyllyssä, ne siinä toisessa kotelossa. Ja mikä siinä toisessa oli vielä parasta, on siinä, että siellä kyljessä lukee Kuomeman metsästä, eli siis Kuomeman metsästä. Mutta hei, kyllähän tääkin käy, tää ei ole mikään tosiaan, ei mikään yleinen kasetti, harvinainen kasetti, helvetin hienot
hyvässä kunnossa kotelot jne. Tässä on tota noin niin asennetta tässä leffassa. Siinä oli mail call. Ja nyt hei, niin mä siirryn taas tähän Unboxer Visioon. Siellä joku tyyppi sanoi YouTubessa, että ei oikein tykkää siitä, mutta niin kun, mä nyt vielä vähän aikaa meen, että tota noin, niin katsotaan totutteko te siihen. Ja pistäkää vaan palautetta ihan rauhassa, että haluatteko mä tehdä näin, tai sellainen vanhaan tyyliin, että näkyy vaan niin kun kasetit, vai vedetäänkö tällä niin kun Unboxer Visionilla. Kertokaa mulle, mitä mieltä olette. Niin. Badau! Unboxer Visio aktivoitu. Ja ei kun unboxaamaan. Sitten. Okei. Hei. Mikäs meillä on täällä ensimmäisenä? What's good for the goose? Eli kyseessä on joku tämmönen brittiläinen komedia. Ja tässä mulla ei oikeastaan mitään muuta sanottavaa kuin nämä kannet. Kattokaa nyt. Tää on ihan varmasti se sama äijä. Se sama suomalainen äijä. Reijo Meller vai kuka se äijä on se. Mikä on piirrellyt näitä hyvin eksoottisia kansia suomalaisiin kansiin. Ja mistä mä tiedän, se täällä lukee, kato, Discot. Eli tää on niinku suomenkielisessä piirrettyjä kansi. Discot on siellä jossain, joo. Se, mitä mä tuossa kerkesin jo kaappaan, tota, niin näytti kyllä niinku helvetin tylsälle filmille, mutta niinku semmoista, that's the way it goes, man. Mutta semmonen kasetti on siinä. Sitten mulla on tässä tämmönen, oho, onks tää laatikko väärinpäin? Perkele, pitää kääntää se. Jekyll ja Hyde, Michael Caine. Michael Caine on hieno näyttelijä, kyllä. Ja kyseessä on jo siis joku 90-vuodelta joku brittiläinen TV-elokuva, joten sen laadusta mä en nyt kyllä mene sitten, niin kuin, tai kiinnostavuudesta mene sitten sen paremmin väittelemään. Mutta siis mä tykkään Michael Caineista, ja siis mun mielestä on varmasti mielenkiintoista nähdä, miten se vetää niin kuin Jekyll ja Hyde-roolin läpi, koska niin kuin, siis mä oletan, että Michael Caine on Jekyll ja Hyde. Mutta se, mistä mä en kauheasti tykkää tässä kannessa, niin kuin, siis, tämä on ihan niin kuin, tommonen niin kuin parisuhdekuva tai tommonen perhekuva, niin kuin, siis noin niin kuin hymyilee tuossa vaan, että hei, come on, vähän niin kuin räväkkyytä siihen kanteen, jos te yritätte niin kuin myydä Jekyll ja Hyde kauhuelokuvaa mulla, niin pistäkää siihen niin kuin, vähän niin kuin jotain niin kuin, tiedätkö, niin kuin Jekyll ja Hyde, semmonen niin kuin klassinen, niin kuin, tiedätkö, missä naama on sellainen keskeltä vedetty niin kuin mustaksi, ja sitten on niin kuin, se olisi niin kuin paljon parempi kuin tämä paska. No, mutta ei se välttämättä, ei ole kirjaa kansiin katsominen, niin kuin sanonta kertoo. Joo. Sitten meillä on joku tämmöinen hotline, puhelu murhaajalta, uskomaton kauhuelokuva. No, kuule se kannen tekijä, mä kyllä voin uskoa tämän kyllä. Mä en ole ikinä kuullut tästä mitään, Scan-videon julkaisu. Paljon mahdollistetaan joku TV-elokuva, tämä on joku tämmönen, en tiedä siitä sen mitään, että, mutta, joo, ei, siis kannet on niinku täysin yhdentekevä, joo. Sitten hei, nyt on siisti, Mr. Deathman, tää mulla onkin ollut aikaisemmassa jaksossa, en nyt kyllä millään muista missä, mutta niinku tää on ollut, tää multa löytyy Magnum-videon julkaisuna, mutta tässä on kyllä huikeesti siistimpi kansi tässä Star-videon julkaisussa, kyllä. $50 miljoonaa vastaan oma henki. Hän valitsi dollarit. Niin sitä pitää. No. Joo. Eli siis niin kuin voitte kuvitella, että tämä Magnum-videokin julkaisu, niin on varmaankin aika yleinen julkaisu, ettei sinä herätä niin kuin kauheita riemun kiljahduksia, mutta tämmöistä perushyvää Star-videolaatua. I like it. Sitten. Oho, vittua, kun kaikki lentäilee käsistä, niin perkeleesti. Romantiikan siemen, Omar Sharif, Julie Andres, Tamara The Tamarino Seed. Ohoijaa, näyttää kuule, kuulkaa sen verran tylsälle kyllä nyt, että niin kuin, ei, en tiedä kyllä mitä hän tästä sanoisi. Omar Sharif tietää aina semmoista niin kuin pitkää epookkia, ainakin näin mä oon käsittänyt kyllä, niin kuin Omar Sharif on se vähän semmoinen lähi-italaisen näköinen tyyppi, joo, mikä on ollut paljon leffoissa, kyllä. Joo, mutta CBS Fox julkaisema, eli tää on varmaan näitä jotain laatufilmejä, mistä Unboxer Man ei niinkään kauheasti niin kuin perusta, eikä osaa niistä sanoa kauheasti mitään. Beverly Hills Madam, jaha, K16, olisiko tää joku huoravilmi, niin, onko tää joku bordelivilmi? Joo, se saattaisi vähän niin kuin olla semmoinen. K16, Orion filmin tekemä ja tuota noin niin, mikäs tää julkaisi on tää Euroopan Vision, niin, joo.
Joo, en ole ennen tämmöistäkään kasettia nähnyt, että kaikkea sitä tulee vastaan. Joo, mitä vittu? Mä katsoin, että Tracy Lords oli toi, mutta ei se kyllä taida olla. Beverly Hills Madam opetti heille kaiken, kuinka liikkua suihkuseurapiireissä, kuinka pukeutua yhtä luontevasti minkkiturkkiin ja timantteihin kuin riisuton niistä. Yhtä asiaa Madamen tytöt eivät saaneet unohtaa. He olivat Lilin omaisuutta. Aha. Selvä homma. Sitten. Viimeinen lento pakoon. Jan-Mikael Vincent. Mary Crosby. Hieno kansi, piirretty kansi. VTC video lupaa hyvään. Jan-Mikael Vincent. Mihinkähän se mies katosi? Sehän oli paljon noin kuin 70-luvulla ja 80-luvulla oli tämmöisissä halpis action-filmeissä, mutta niin kuin, ei sitä kyllä se kauhean iso starbaa sitten tullut. Sehän oli Charles Bronsonin kanssa siinä Mechanic-elokuvassa. Sitä ei ole kauhean kauan, kun mä sen kattelin, mutta niin tästä mä en kyllä tiedä mitään. Miltähän vuodelta tämä saattaa olla? 84 lukee tuossa. Joo. Okei. Okay. Varmasti ihan mielenkiintoinen tommonen leppoisen lauantai-illan katselukerta. No. Sitten meillä on täällä Wacko, Crazya, Wacko, The Wacko Comedy. Okei. Okay. Joo, Crazy Comedia. Tää on varmaan niinku tosi crazy, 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 woohoo, crazy, crazy. Joo, näyttää olevan kaikkea hauskaa siinä. Ei mitään, Joe Don Baker, Stella Stevens, Josh Kennedy, Graydon Clark. Okei, hei, nyt alkoi kiinnostaa. Ei, oikeasti mä en tiennyt tästä mitään, mutta niin kuin kovat näyttelijät ja niin hyvä ohjaaja, kyllä. Hmm. Eli siis Joysticksin ohjannut ja sitten Shockwavesin ja oliko se Black Christmasin tehnyt, että siinä on ihan hyviä filmejä, kyllä. Graydon Clark nimittäin ohjannut. No. Flint Video. Intohimon lunnaat. Noniin. Joo. Kristine Marsh story. Vai tää semmoista? Näyttää kovalla. Flint Video oli näitä kaikkia, kans niinku näitä tämmösiä tusinajulkaisuja. Tänne ei varmaan kauhean montaa julkaisuja. Nää filmikin on vähän tämmösiä niinku, vähän toistaitoisia. Olihan sillä 7 syntistä sisarta, ne oli Flint Video julkaissu, mutta niinku, kyllä se laatu jättää vähän paljon toivomisen varaa. Ja jos mun tulee niinku mieleen, tai niinku joku kysyy, että hei Ville, sano 10 suomalaista videolevittäjää, niin Flint Video ei ole kyllä niissä 10 joukossa, kyllä mikä mulle ensimmäisenä tuli se mieleen. Toisin kuin tietysti kaikkien aikojen sankari. Mä katsoin, että tää oli Videotrake. Sori, ei mitään, väärä hälytys. Mutta hei, meillä on tässä Ihmissaalis. Siinä on hieno näyttelijäkaari. Peter Fonda, John Philip Love, Richard Lynch, William Holden. Ui saatana, mikä casting. Perkele, tää on varmasti hyvä filmi. Ja varsinkin kun nimi on vielä Ihmissaalis ja Open Season, niin tää ei voi olla kyllä, ei voi olla huono. Paitsi filmati on kyllä vähän vihjaa siihen, että tää olisi niinku joku tämmönen TV-elokuva. Ja silloin se voi kyllä helposti olla huono. Ihan paska. Mutta eipä ole... Eipä mennä sanomaan ennen kuin on katsottu, kyllä, joo. Filmation, mikäs julkaisee? Filmation maas, joo. No, okei. Okay. Mikäs oli ikäraja? K-18, no tietysti, joo. Saakeli pitää pistää rillit päähän, kun tekee näitä videoita. Ei meinaa oikein nähdä noita tekstejä tässä, kun kamera on välissä. Suksia ja seksiä, noniin. Separate Vacations, no niin. Niinhän siellä lukikin. Se toi ei johtunut siitä, että kun mä en nähnyt sitä, se oli vaan niin epäselvästi kirjoitettu tuo kaunaa toi nimi. Separate Vacations, eli siis varmasti 80-luvun tissikomedia, niin sitä pitää. Joo, niitä ei ikinä voi olla kyllä liikaa, ei missään tapauksessa, ei todellakaan. Oi, nyt on paha. Hell Commandos, teknofilmi. Nyt on teknofilmille taas tullut uusi julkaisu, mulla alkaa olla tuossa... Teknofilmejä tuossa yhdessä hyllyssä, ehkä jossain jaksossa mä vähän näytän teille mun teknofilmihyllyä. Mä oon pistänyt oikein numerojärjestykseen, koska teknofilmeissä on tää V-numerointi on kyllä niinku viimeistä huutua, kyllä. Mutta teknofilmissa on nää Fletcher video, teknovideo, whatever, niinku näissähän on jo suomenkielisellä tätä takakansitekstiä. Ellei se jollain tarralla pistetty siihen.
Mutta kyllä niin se ihan suomenkieliset tekstit on ja se on suomalaisia julkaisuja, että don't worry. Sitten Anna. Voiman riivaama. Nonni, heti hakaristi kannessa. Pakko olla todella hyvä, varsinkin kun julkaisena on Video Express. Joo, mä naureskelin sitä Video Expressin takakantta. Mä en nyt ala lukeen tätä, mutta niin kuin monesti Video Expressin takakansi äijä kyllä revittelee tosi paljon. Niin kuin esimerkiksi Ninjan Kosto elokuvan takakannessa, tai Ninjan Kosto 2 varsinkin, niin siinä on oikein revitelty, kuinka raaka se on. Vähän niin, ja myös niin kuin Silent Night, Deadly Nightissa, siinä kanssa niin kuin oikein mehostellaan, että kuinka raaka tämä elokuva pitäisi olla, mutta en tiedä, onko tässä sama juttu. Joo, mutta tämä on, olisiko tämä joku, tämä on ilmeisesti joku tämmöinen, joo, olisiko tämä joku karjeklooni tai ennustusklooni, saattaisi mahdollisesti olla, koska voiman riimaava viittaisi vähän sinne päin. Molski jengi. Ja hei, arvakkaa kekä on päässä. Lorenzo vittu Lamas. Lorenzo satana Lamas vittu. Ja tää on varmaan, miltähän vuodelta tää nyt on? Varmaan Lorenzon ehkä ensimmäisiä elokuvia kyllä. Tää näyttää sen verran vanhalta. Tää on joku ihme jenkkifutisfilmi kyllä tämä. Tämä Molski jengi. No vittu, Molskis sanoi Emeli, niin. Joo. Ainoa, mitä tuosta, joo, justiin tuli mieleen, niin Lorenzo Lamas on kova, mutta niin mä en kyllä jenkkifutiksesta kauheasti osaa sanoa. Kyllä he voi vitun mitään sanoa. Sitten hei, Hollywood Harry, nonni, oho. Directed by Robert Forster, eli siis tää dude, mikä on esimerkiksi Walking the Edgeissä ja Vigilantessa ja tietysti Tarantinon Jackie Brownissa, niin se on niin ilmeisesti ohjannut myös elokuvaa. Ja tässähän on Hollywood Harry. Joo, no niin, tää on vähintäänkin mielenkiintoisen oloinen kyllä filmi. Tää on ilmeisesti komedia. Oh. Juu, kyllähän toi. Tarviipa katsoa, Karu. Ja hieno kansi muuten siis, niinku, ihan jos ette huomannut. Niin. Hieno kansi. Ja sitten, Kitty Havk. No niin, kaksi jotain käyrää kannessa. Tää on kuin lentokonefilmi. No. Paskaa varmasti. Vitsi. Supergirl. Vittu. Mä oon nähnyt Superman 4. Uhka auringosta. Vittu se oli paska. Mutta se ei ollut lähellekään niin paska kuin Supergirl. Tää on kyllä niinku vittu. Tää on ala-arvosta vittu kuraa. Tää on niin huono, niin huono. Ei oo kannon tuotantoa siinä, missä kyllä toi oli toi Superman 4. Tää on ilmeisesti tehty ennen Superman 4. Tää on tosi perästä. Ihme, kun tää on Faye Dunawaykin on tässä ja Peter O'Toole. Aikamoista niinku tähtinäyttäjille ne on tähän roskaklimppiin saan. Joo, ei sitä sen enempää. Sitten on sokerina pohjalla viimeinen unboxattava filmi. Oi, Nordic Videon Young Soldiers. Oi. Ja miksi mä sanon oi, on sen takia, että tää on nimenomaan oi, Nordic Video. Joo, mikä automaattisesti tarkoittaa, että hieman harvinaisempi kasetti. Mutta tää elokuva varmaan on, en oo ihan varma, onks mä nähnyt, voi olla, että on, saattaa, että mulla on aikaisemmin ollut. Eikä tää nyt sillä lailla niin Nordic Video, niin, ei varmasti niin kuin, ihan niin kuin, mistään kauhean harvinaisimmista päästä on kyllä tämä Young Soldiers kyllä. Että. Yleinen kasetti Nordic Videon mittapuulla, mutta niin kuin, kyllä mä sanoisin, että varmaan 10-20 voisi olla ihan hyvä hinta tästä. Tästäkin Nordic Videosta. Selvä. Siinä sitä. Ja sitten... Supersäkki! Oi. Siellä se on. Mitä sieltä löytyy? Oi. Vittu. Ihmissusi, saatana, Marian video, ahvenanmaalainen julkaisu, saatana, kunno harvinaista paskaa, Paul Naski pääosissa, ai saatana. Kansihan on niinku mitä hienoin, tommonen niinku tyhmä maski ja sitten nainen alasti. Niinku siis tässä ei oo kyllä niinku mitään
mitään niin kuin, mitä kannesta ei puuttuisi. Mä en tiedä, tässä on joku ihme nuoli tässä, niin joku on leikannut palan pois, joku saatanan mulkku on varmasti niin kuin liimannut siihen joskus aikana jonkun tarran, mutta ei se mitään. Hei, mulla ei tässä Gorehoundi kyllä esillä kaas. Gorehound numero 4/94, siinä on tästä käsitelty Mika Bakin hienolla Suomi-filmi esittää palstalla on kirjoitus tässä, ja siinä sanotaan, että vau, tässä on aivan kaikki. Ihmissusi, lumimies, vankiluola, prinsessa, alastomat naiset ja väkivalta. Marian video julkaisi yli 10 vuotta sitten runsaasti eurooppalaista espanjalaista kauhua, ja ihmissusi on sarjan parasta antia. Luonnollisesti juoni on uskomaton, duppaus kamalaa ja tehosteet kökköjä, mutta siksi hän kauhuleffat ovat parasta elokuvataidetta. Ihmissusi sisältää reilusti espanjalaisten rakastamaa pehmopornoa ja väkivaltikin on välillä hurjaa. Muun muassa alastamalta naiselta revitään selkänahka pois, irti, pois ja irti, yök! Paul Nassy, Jacinto Molina on susihukka ja myös elokuvan käsikirjoittaja. Se lumi myös näytetään vasta elokuvan viimeisillä metreillä. Suomalainen kasetti on todellinen harvinaisuus ja näin ollen hemmetin kallis. Hinnasta ei sen enempää, sillä kasettia ei ole näkynyt missään myynnissä. Takakannen hupaisessa tekstissä on myös varoitus. Elokuva sisältää kohtauksia, jotka voivat vaikuttaa mielenterveyttä vahingoittavaksi. Juhuu! Kyllä, siinähän se lukee. Varoitus. Elokuva sisältää kohtauksia, jotka voivat vaikuttaa mielenterveyttä vahingoittavasti. No niin, asiaa. Tämä on niinku just niinku kasari videokasettia parhaimmillaan. Kieltoleima, varoitukset, huono design, kaikki. Tästä löytyy kaikki ja viimeinkin se on hyllyssä. Enkä ole kyllä nähnyt aikaisemmin kauheasti missään myynnissä. Että tätä saa noin etsiä sitten, että jos irtoo jostain, niin irrottakaa. Mutta hei, siinä näin. Nämä tällä kertaa. Ja ei jumalauta, tästä tuli taas 20 minuutin video. Mä yritän tehdä lyhyitä videoita, mutta mä en onnistu siinä selvästi. No, ehkä ensi kerralla sitten tarvii yrittää paremmin. Kiitoksia, kun jaksoitte katsoa tänne. Muistakaa käydä videospaceissa, muistakaa tykätä, muistakaa olla kilttejä ihmisille, toisillenne ja kaikille muillekin. Joulu on tulossa nimittäin ja pukki säkit pullollaan tarkkailee tonttujen kautta teitä. Tosi on.